vankilatyön uhri minäkin olen. Että ilman sitä niin luultavasti olisin 2 metriä mullan alla, mutta tuossa marraskuussa tulee 11 vuotta siitä, kun sain murtua ja tulla uskoon ihan yksin tuolla Riihimäen sellissä. Vankilalähetystyöhän on itse asiassa aika laajaa työtä. Sitä voi tehdä monella eri sektorilla toimien tukihenkilönä tai käydä vankilassa. Jonkun ryhmän kanssa voi mennä mukaan, voi mennä laulamaan, todistamaan. Siinä on paljon semmoisia eri sektoreita, missä pystyy olemaan mukana. Miten kokee, minkälaisen kutsun itse kokee, että haluaa sitä tehdä sitä työtä. Ensinnäkin tietysti koko vankilatyöhön tarvitaan Jumalan kutsu sinun sisälläsi, että sä koet, että tämä on mun paikka ja mä haluan tehdä tätä työtä. Henkilökohtainen sielunhoidollinen työ vankilassa on niin se työ numero 1. Eli jos mä ajattelen ensinnäkin omaa työtäni, niin jos vankilapapin työstä ei vähintään 70% ole kahdenkeskistä sielunhoidollista työtä, niin silloin mä teen oman työni väärin. Sielunhoidollinen työ, kohtaamistyö, se ei ole kaikkien työmuoto, vaan itse kunkin täytyy vähän niin kuin katsoa, että mitkä ne minun lahjani on. Toinen on erittäin hyvä näissä opetusryhmissä, toinen on hyvä raamattupiiriä ohjaamaan, toinen on hyvä jumalanpalvelustilanteissa. Ja joku on sitten hyvä kohtaamisissa ja sielunhoidollisessa työssä, mutta että ei ole läheskään näin, että kaikki olisi hyviä kaikessa. Ydin näissä kohtaamisissahan löytyy jo Raamatusta. Siellähän sanotaan yksinkertaisesti, että minä olin vankeudessa ja te tulitte minun luokseni. Eli se luokset tuleminen on se ensimmäinen ykköskohta. Ja silloin kun vangin luokset tullaan, niin silloin ei voida tulla niin kuin täynnä omaa itseä, eikä voida tulla niin kuin pelkästään omien kokemuksien kanssa, vaan kun tullaan luokse, niin tullaan kuulemaan ja kuuntelemaan. Mä oon Mika Pamberg ja mä oon täällä Kriku-kurssilla ja mä oon tällä hetkellä, mä oon nyt tullut 30 vuotta täällä näissä talossa pyörimistä. Mulla hengellinen toiminta vankilassa, niin tää on ihan ykkösjuttu, että mä en varmaan tulisi ilman toimeen, että mua auttaa nää on semmoisia rauhoittumispaikkoja mulle. Elämä on nyt kohdillaan, kun ajattelee entistä elämää, kun ei ollut asuntoa, ei ollut työtä, ei ollut ammattia, ei ollut niin kuin tulevaisuutta eikä toivoa. Niin ketkä sitä tulevaisuutta ja toivoa mulle toi vankilaan, niin mä mietin tässä aikaisemmin, että että mistä se on lähtenyt, niin se on vankilan lähetit, jotka toi sitä tulevaisuutta ja toivoa sinne toivottomien keskelle. Mä sanon nyt toivottomien keskelle sellaisia ihmisiä, jotka ei ole uskossa, koska heillä on toivoa. Vasta Jumala antaa toivoa ja tulevaisuuden. Ja mä koin sen niin konkreettiseksi, että mua käytiin katsomassa niin kuin siviilistä asti, nähtiin vaivaa ja tullaan sinne. Useammat tuli omin kustanteen ja niin se kosketti aika paljon. Ja se oli aina kun vankilähetit tuli, niin se oli tuulahdus siviilistä. Parasta vankilalähetystyössä on yhteistyö ja yhteistyö yhdessä seurakuntien kanssa ja se nimenomaan se, että näkee sen Jumalan pyhän hengen tekemän muutoksen ihmisissä. Parasta on se, että siellä on aidosti etsiviä ihmisiä, että ne ihan oikeasti haluaa tietää, elääkö Jumala ja pystyykö Jumala auttamaan heitä ja he myöskin saa aitoja vastauksia sille. Se on ihan parasta. Vankilatyössä on parasta se, että mä saan olla konkreettisesti viemässä toivoa sinne, missä on toivottomuutta ja rauhaa sinne, missä on rauhattomuutta. Ja olen saanut tutustua vankilalähetteihin ja sitä kautta saanut niin kuin paljon uusia kokemuksia ja uusia ystäviä. No ilman muuta ensimmäinen ykkösasia on se evankeliumin vieminen sinne, koska siihen meidät on kutsuttu ja siihen meidät on
laitettu. Ja se on ilman muuta se ykkösasia. Parasta näin vankilatyölähetyksessä oleminen on sitä minulle ainakin, että mä saan täyttää sitä Jumalan ihanaa lähetyskäskyä ja se koskee koko maailmaa ja siihen kuuluu myös vankilalähetystyö. Vankilalähetystyössä on ihan parasta superjuttu on se, kun sä näet, kun Jeesus koskettaa ihmistä ja sinne syttyy sen jälkeen sinne silmään semmoinen toivon kipinä. Minulle vankilatyössä tärkeintä on ihmisen kohtaaminen. Vankilalähetystyössä on parasta se, että sitä tehdään vankilapappien, diakonia ja lähettejä ja kaikkien järjestöt, jotka siellä on kyllä varoja aikaan toimesta, että ylipäätään tehdään. One lifetime's not enough, but I promise you as we go through, there's a great